Joo, mä olen tosiaan kirjallisuuden tutkija taustaltani ja kirjailija, tehnyt tietokirjoja lajityypeistä, elokuvista, kirjoista, tekemässä tällä hetkellä sotakirjallisuuden historiikkia, joka on ollut aika pitkään tekeillä, koska materiaali on niin laaja. Ja olen lautapeliharrastaja lisäksi, ja tämä harrastus on yhä enemmän vienyt mukanaan, ja senkin takia tulee jatkuvasti luettua aiheesta ja mietittyä sitä kirjallisuuteen, elokuviin ja muuhun kulttuuriin nähden. Ja lajien suhteen on kiinnostavaa meille kuluttajille, koska kirjastoon nähden me olemme kuluttajia, samoin kuin lautapelien harrastajia, on se, että millä tavalla me löydetään siellä sitä omaa lajiamme. Että on se, puhutaan me siitä sitten tietynlaisena perheyhtäläisyytenä tai tyyppinä tai kategoriana tai alalajina tai genrenä tai mitä vaan, niin pohjimmiltaan kyse on aina lajeista, miten me tulemme puhuneeksi tietystä lajista, on se sitten sisältöön tai muotoon perustuva. Ja se isoin ero tietysti kirjallisuuteen nähden on se, että kirjallisuudessa meillä on selvää tai suhteellisen selvää, että ne lajit ovat sisältöihin pohjautuvia. Siellä on toki myös rakenteisiin ja tyyliin perustuvia lajeja, mutta sisällöt ovat ne määräävä tekijä yleensä siinä, kun me ajattelemme lukijoina sitä, että mitä me haluamme lukea seuraavaksi tai mitä samankaltaista me etsimme. Mutta sitten peleissä voi jo tässä pohjustavasti sanoa tämän suuren eroavuuden, on se pelin mekaniikka kuitenkin se, mikä ensisijaisesti määrää sitä, mitä me pidämme tiettyyn lajiin tai kategoriaan kuuluvana. Se ei ole ainoastaan se mekaniikka tai mekanismi, niin kuin niitä joskus sanotaan, mutta tulemme siihen tuossa kohta lähemmin. Nämä käsitteet eivät ensinnäkään ole mitenkään vakiintuneita, etenkään suomen kielessä. Puhutaanko mekaniikoista tai mekanismeista, tai puhutaanko lajeista tai lajiperheistä tai mistä. Pelien osalta tätä voisi verrata tätä tilannetta siihen, miten tuossa yleisessä suomalaisessa ontologiassa, joka on korvannut sen yleisen suomalaisen asiasanaston tuossa muutama vuosi sitten, tai on siitä ehkä useampi, miten siellä määritellään pelejä sisällön mukaan. Koska tästä jos mistä näkyy se, että pelit ovat semmoinen niin hämärästi määriteltävä ja hämärästi rajautuva elämän alue ja kulttuurin alue, että sieltä ei voi vielä löytyä semmoisia vakiintuneita kategorioita sille, mitkä ovat ne pelien lajit. Eli jos katsotte tuota yleisen suomalaisen ontologian tätä lajittelua, mitä pelit ovat sisällön mukaan, niin sieltähän löytyy käytännössä kuitenkin semmoisia pelejä, joissa se pelin mekaniikka on se, joka tekee siitä oman alalajinsa tai tämmöisen oman kategoriansa, että fantasiapelejä, kauhupelejä löytyy kyllä, ymmärrettävästi, seikkailupelit ehkä jossain määrin sisällöltään oma juttunsa, mutta sitten muistipelit tai ongelmanratkaisupelit, rahapelit, roolipelit, ne ovat niihin pelien mekaaniseen järjestelmään, millä tavalla pelataan, siihen liittyviä lajitteluja. No, mitä enemmän se pelin lajinimitys on pelimekaniikkaan perustuva, niin sitä varmemmin se kohderyhmä tietää, että mikä peli on itselle sopiva. Ja tästähän se johtuu, että se mekaniikka siinä määrin ohjaa meidän mielikuvia ja meidän keskusteluamme siitä, että mitä ne lajit ovat. Eli jos peli esitellään, että se on noppapeli, niin me varmasti tunnistamme, että se on silloin perhepeliksi tarkoitettu peli, tai siihen ehkä kaikkein sopivimmillaan. On monenlaisia noppapelejä, ja noppien suosio on pikemminkin kasvamassa, mutta semmoisilla tavoilla käytettynä peleissä, että se tavallinen Afrikan tähden pelaaja olisi varsin ymmällään siitä, että mitä teen näillä nopilla. Monet niistä uusista noppapeleistä esimerkiksi ovat lähempänä jatsia, joka on monille suomalaisille tuttu, mutta edellyttää ehkä kuitenkin hieman semmoista pitkäjänteisempää tutustumista peliin kuin mitä jatsi edellyttää pelaajilta. No, sanapelit tunnistaa, että ovat yleensä partupelejä, muistipelit ovat yleensä lastenpelejä. Nämä ovat niitä yleisimpiä tämmöisiä mekaniikkaan perustuvia nimityksiä, joilla me tunnistetaan lajeja. Se toinen suuri tekijä siinä, että miksi mekaniikat ovat niin tärkeitä pelien lajeista puhuttaessa, on se tuotantopuoli. Eli kaikessa viihteessä ja kaikessa kulttuurissa
se tuottajan etuna on se, että löytyy uusia lajeja, joita voidaan ihan kuin myydä pikkuisen tuttuina sille ostajakunnalle. Eli ei voida täysin uutta lajia luoda tyhjästä, mutta jos me saadaan jotain tuttua siihen lajiin, esimerkiksi tekemällä lajihybridi, niin historiallinen dekkari on semmoinen, jonka markkinointi ja myynti on kannattavaa näille tuottajille, tai sellainen varsin uusi kirjallisuuden laji kuin tämä nuorten aikuisten YA-kirjallisuus. Sitähän ei olisi olemassa siinä määrin tunnettuna, ellei nimenomaan se tuottajapuoli olisi keksinyt sille omaa palkintoaan ja vahvasti markkinoinut sitä. Tai sieltä, mistä minä tulen, fantasia- ja skifin puolelta, niin siellä tämä uuskumma on puolestaan sellainen laji, jota myös paljon markkinoitiin, että se ei ollut pelkästään harrastajien itse keksimä laji. Eli tuottajia kiinnostaa luoda uusia alalajeja ja lajihybridejä, koska me kuluttajat olemme kiinnostuneet ostamaan jotain, mikä varman päälle on samanlaista eri paketissa. Että me saamme jotain, mikä muistuttaa sitä, mitä olemme aiemmin pelanneet ja aiemmin kuluttaneet, mutta saamme pikkusen jotain myöskin uutta. Lautapeleissähän puhutaan tämmöisestä omasta ilmiöstään cult of the new, uuden kultti. Sillä tarkoitetaan sitä, että pelaajakunta on kiinnostunut kaikkein uusimmista peleistä. Ja aina se uuden viehätys, se, että millä tavalla tuttuja mekaniikkoja tai mekanismeja käytetään uudessa pelissä, kiehtoo tavattomasti pelaajia. Ja sen vuoksi ei ole mitenkään tavatonta, että se peliä, jota pelataan 20 kertaa, niin pidetään todella loistavana pelinä, että se on saanut koukutettua pelaajan niin monesti sen pelin ääreen. Tiedän tämän valitettavasti omastakin kokemuksesta, että meillä pelikokoelma kotona kasvaa, siellä on jotain 250 peliä, ja useimpia niistä peleistä on pelattu ehkä alle 10 kertaa, voisi sanoa jopa, että alle 5 kertaa, koska on aina niin kiehtovaa nähdä, että ihan oikeasti, että millä tavalla sitä tuttua mekaniikkaa käytetään tällä kertaa jossain toisessa pelissä. Se on siinä määrin tämmöinen älyllisesti stimuloiva myös, että kyse ei ole pelkästään siitä kuluttamisen tarpeesta, että saa uuden kivan ratisvan pelilaatikon avattavaksi ja katsottavaksi, mitä siellä on. Tässä pelien harrastamisessa ja pelien ostamisessa on toki tätäkin, mutta se menee taas ulkopuolelle meidän aiheesta. No, on ollut näkyvissä myös viihteen kulutuksessa tämmöinen digiaikakauden uusi keksintö, tämmöinen sandbox-tuote. Eli erityisesti digipeleissä ja ehkä myös jossain määrin roolipeleissä tällaisten pelipakettien tarjoaminen, jossa pelaajalla on mahdollisuus tutkia sitä maailmaa ja liikkua siellä maailmassa, käyttää sitä maailmaa, jonka se peli tarjoaa joko pahvilla tai digitaalisesti, ihan sillä tavalla kuin itse haluaa. Tämmöisistä peleistä puhutaan joko avoimen maailman peleinä tai sandbox-peleinä, eli semmoisen hiekkalaatikko-peleinä, jossa lasten tavoin kokoonnutaan siihen hiekkalaatikolle ja aletaan tekemään siellä ihan mitä itse halutaan. Ja tällainen pelihän mahdollistaa sen, että kun sen pelilaatikon avaa, on se sitten digitaalinen peli tai lautapeli, niin myös se pelin lajityyppi kääntyy siihen suuntaan tai hioutuu siihen suuntaan, mihinkä se pelaaja itse haluaa. Eli jos vaikkapa dekkarimaailmaan sijoittuva peli, niin se on juuri niin putslepitoinen, niin arvoituspitoinen kuin pelaaja haluaa, tai niin toimintapitoinen kuin peli haluaa. Ja roolipeleissähän tämä mahdollistaa tavattomasti erilaisia tapoja modata sitä peliä, puhumattakaan digipeleistä. No, lautapeleissä tällaisia on ymmärrettävistä syistä paljon vähemmän, tämmöisiä avoimen maailman pelejä, koska siihen yhteen pelilaatikkoon mahtuu vain rajallinen määrä komponentteja. Mutta näitäkin on olemassa tämmöisiä sandbox-pelejä, esimerkiksi merirosvojen maailmaan sijoittuva Mercants and Marauders, jossa pelaajat seilaavat ympäri Karibian merta ja voivat tehdä siellä mitä haluavat, saavat semmoisia pieniä tehtäviä täytettäväksi ja voivat tulittaa toisiaan. Itse pelasimme sitä vaimon kanssa kerran, ja koska siinä ei ollut mitään erityistä tehtävää, mitään suurta missiota, johonka olisimme uppoutuneet, eikä myöskään mitään suurta tarinaa taustalla, niin peli myytiin edelleen. Tämä tarinapitoisuus on näissä sandbox-peleissä ehkä se ratkaiseva tekijä, että missä määrin sieltä löytyy semmoisia pieniä tarinoita, joista koostuu jokin suurempi tarina, haluaako siihen tarttua.
missä määrin se avoin maailma houkuttelee sen jonkin suuremman tarinan perään. Digipeleissähän tämä on paljon paremmin hoidettu kuin lautapeleissä, eikä tiedä pystytäänkö sitä koskaan lautapeleissä toteuttamaankaan samalla tavoin kuin mitä digipeleissä sitä on tehty. No, käyttäjälähtöiset luokittelut, joita lautapeleissä paljon siis käytetään, koska niitä pelien lajeja ilmestyy jatkuvasti lisää sen vuoksi, että tulee näitä alalajeja ja lajihybridejä niin paljon, niin nämä käyttäjälähtöiset luokittelut ovat hyvin avoimia ja perustuvat siihen, että syntyy ihan kuin uusia pieniä fandomeja sen suuren harrastajakunnan sisään. Ja se pieni fandomi, joka harrastaa vaikkapa pelkästään sotapelejä tai erityisesti sotapelejä, niin se haluaa siihen oman lajiin kuuluvia pelejä määritellä siltä kannalta, että onko tämä nyt oikea sotapeli vai onko se jotain hieman muuta. On esimerkiksi ulkopuolisen kannalta hyvin hassunoloisia keskusteluja siitä, onko shakki sotapeli, koska siinäkin löytyy kaikki ne ominaisuudet, mitä tämmöiseltä suuresta pelilaatikosta löytyvältä sotapelit, jossa simuloidaan vaikka joku toisen maailmansodan taisteluskenaario, niin siinä löytyy samoja ominaisuuksia, mutta ei kaikkia samoja ratkaisevia ominaisuuksia, jonka perusteella se olisi oikea peli. Tätä keskustelua käydään myös siihen nähden, että mikä se peli oikein on, koska on olemassa paljon semmoisia partupelejä ja seurapelejä ja perhepelejä, joissa se peli on hyvin tuuripitoinen tai siihen perustuu ensisijaisesti sen pelin mekaniikka jollekin tämmöiselle näppäryydelle tai tietynlaiselle osaamiselle tai tietynlaiselle nopeudelle. Ja tällaiset pelit tulee toisinaan hyvin lähelle sitä, mitä kaltaisemmin semmoisista hieman niin kuin, järjestelmäpitoisemmista ja mekaniikkapitoisemmista peleistä kiinnostuneet pelaajat ovat kiinnostuneita. Eli tulee semmoisia pelejä, joissa muistielementti on ratkaisevan tärkeä, mutta siinä on jotain muuta kiinni. Tai tulee pelejä, jotka ovat tavattoman tuuripitoisia, mutta joissa on sen lisäksi jokin kiinnostava mekaniikka. Ja tämmöisten pelien kohdalla herää aina se keskustelu internetin mahdollistamilla tavoilla, että onko tämäkin nyt oikea peli, pitäisikö tähän suhtautua pelinä. Tämä keskustelu näistä, että mitkä ovat niitä tiettyyn lajiin kuuluvia pelejä, niin sitä on käyty kuitenkin kireämmin mun nähdäkseni aikaisempina vuosikymmeninä kuin mitä nyt 2000-luvun puolella. Että 2000-luvun puolella kaikessa viihteen kuluttamisessa niin on mielestäni menty parempaan suuntaan sikäli, että ne määritelmät sille, mikä tekee niin kuin tiettyyn lajiin kuulumisesta oikeaa, niin ovat muuttuneet semmoisesta eksklusiivisesta inklusiiviseksi määrittelyksi. Eli ei enää niinkään sanota, että ei ainakaan luo kuulu tähän meidän peliryhmään, siihen mitä me harrastetaan, me sotapelaajat tai jotkut muut, vaan se on enemmän muuttunut tämmöiseksi, että ainakin nämä kuuluvat siihen, että pikemminkin käytetään tämmöisiä tunnisteita, tägejä, jotka ovat ominaisia tälle digitaaliselle ajalle nekin. Ja uskoisin, että tämä digitaalinen aikakausi ja internetin käyttö on osaltaan rohkaissut siihen, että me käytetään tämmöisiä tunnisteita merkkaamaan, että ne on vähän kuin semmoisia vaaleanpunaisia sydämiä, että kyllä tämäkin on oikeastaan sotapeli ja toikin on sotapeli tai toikin on semmoinen partupeli ehkä, ja jota juuri minä harrastan tai muuta. Täytyy tässä vielä sanoa, että jos tulee jotain olennaista kysyttävää, niin keskeyttäkää myös. Samoin meidän studioyleisö täällä voi keskeyttää ja kysyä. Mä tässä vaan yliopistotapaan, niin tuolta lähden nopeasti liikkeelle vyöryttämään. Katson välillä kelloa sitten, kun muistan. No, lajien määrittelyssä kaanonit on ratkaisevassa asemassa siinä mielessä, että kun on olemassa joku tietty ryhmänsä, näitä kulttuurituotteita on sitten kirjoja tai elokuvia, niin se kaanonhan se siellä taustalla kummittelee määräämässä sitä, että millä perustein ne rajat syntyvät sille, että tuo klassikko on esikuva sille, että ne kaikki myöhemmätkin tuotteet kuuluvat siihen samaan kaanoniin. Että vaikkapa dekkareiden kaanon on tietynlaisista klassikkokirjailijoista ja teoksista muodostuva, tai suomalaisen romaanin kaanon aloitetaan sieltä Aleksis Kivestä, vaikka se pitäisi mennä pikkusen kauemmaksi. Ja Aleksis Kivestä eteenpäin sitten tietynlaiset teokset sopivat yhä paremmin siihen
että mitä pidetään suomalaisen romaanin kaanonna. Mutta tämä kaanon ei koskaan ole näin yksinkertainen asia, niin kuin me kirjallisuuden tutkijat mielellään sanoisimme, vaan että näitä kaanoneitakin on useammanlaisia. Eli pelienkin kohdalla voi sanoa, että on olemassa erikseen tämmöinen didaktinen kaanon, keräilijöiden kaanon ja fandomin kaanon, eikä pelkästään niin kuin yksi fandomin kaanon, vaan että näitä fandomeja, niin kuin tuossa äsken totesin, on useita, riippuen siitä, että minkä tyyppisiä pelejä harrastetaan. Niin kuin teillä on varmaan tuttua, niin lautapelaaminen sinänsä on vuosituhansia vanha keksintö. Mutta semmoinen lajitietoinen lautapeliharrastus, niin voi sanoa, että se on syntynyt siinä 1970-1990-lukujen aikana. Siinä aikakautena, mitä sanotaan tämmöiseksi uuden aallon pelien aikakaudeksi tai saksalaisten pelien aikakaudeksi. Pelaajat tulevat tietoisemmaksi siitä, että tämä on samanlainen harrastus monien muiden tämmöisten kulttuuriharrastusten joukossa ja että siellä on näitä lajikohtaisia harrastuksia. Tässä 79-luvun aikana ilmaantui myös uusia pelisuunnittelijoita. Tietoisuus tekijöistä kasvoi siinä välissä, että on olemassa tietyt tämmöiset auteur-hahmot, tietyt tämmöiset taiteilijahahmot, jotka suunnittelevat pelejä ja tekevät juuri tietynlaisia pelejä, ja joita kannattaa seurata heidän tekemiään pelejä juuri sen vuoksi, että ovat näiden tiettyjen arvostettujen artistien suunnittelemia pelejä. Tässä 79-lukujen aikana myös kasvoi tietoisuus siitä, että pelit ovat hyvin erilaisia riippuen siitä, minkälaisen kansallisen pelikulttuurin päälle niitä tehdään ja suunnitellaan. Ja tämä saksalainen pelikoulukunta ja saksalaiset pelit alkoivat vahvasti muodostua esikuvaksi sille, että mitä pidetään tämmöisenä todella niin kuin vakavan harrastajan pelinä. Ja näistä saksalaisista peleistä edelleenkin puhutaan, mutta yleisemmin käytetty termi on europeli, eli tämmöinen eurooppalaisten suunnittelijoiden ja eurooppalaisen tuotantoon periaatteessa perustuva peli, jonka sitten vastakohta on semmoinen amerikkalaisempi, viihteellisempi peli, se mistä joskus siinä ääripäästä käytetään nimitystä Ameritrash, semmoinen amerikkalainen muovifigureille perustuva peli, pelikoulukunta tai pelit, joissa tärkeämpää ovat ne figuurit ja teema kuin se semmoinen pelisysteemi ja mekaniikat. Mutta tämä tietoisuus tästä historiasta, että missä vaiheessa ne pelit ihan kuin ovat muodostuneet tämmöiseksi vakavaksi harrastukseksi, jossa on omat lajinsa ja omat tietyt suunnittelijansa, niin vaikuttaa siihen, että miten näihin kaanoneihin suhtauttaa. Ja jokaisella kaanonilla ja näillä kaanonin ylläpitäjillä, minkälaisia instituutioita ne sitten ovatkin, on omat tarpeensa sille, että ne löytävät uusia klassikoita täydentämään näitä vanhoja klassikoita. Ja siihen ne alan palkinnot ovat ratkaisevan tärkeitä. Tämä didaktinen kaanon siis tarkoittaa niitä pelejä, joita pidetään älyllisesti haastavina ja hyödyllisinä. Ja näitä tämmöisiä didaktisen kaanonin määrittelyjä joko suoraan tai sitten epäsuorasti tahtomattaan tulevat tehneeksi kasvattajat, mutta myös akateemiset tutkimukset, kaikki ne viralliset tahot, myös kirjastot, väistämättä myös ne kirjastohoitajat, jotka valitsette, että mitä pelejä pääsee sinne kokoelmaan. Ne tavallaan alkaa muodostaa sitä didaktista kaanonia, että nämä ovat hyviä pelejä, näitä ihmisten pitäisi lainata, ne ovat jollain tavalla kasvattavia tai yleissivistäviä tai älyllisesti siinä määrin tämmöisiä stimuloivia, niin kuin shakki tai go, joilla on tämmöinen itsestään selvä arvostettu asema, että ne jollain tavalla kehittävät ihmistä tai mahdollistavat sen, että pääsemme mittailemaan toistemme älykkyyttä niiden pelien avulla. Tämä didaktinen kaanon on myös varmaan jossain määrin semmoinen alue, joka hyötyy näistä digipeleistä käytävästä keskustelusta. Eli jos digipelejä pidetään jossain määrin tämmöisinä nuorisoa turmelevina tai niistä käydään semmoista keskustelua, joissa kiinnitetään enemmän huomiota digipelien haittoihin, niin aina voidaan viitata siihen, että on sitten olemassa tämmöisiä muunkinlaisia pelejä, joissa se didaktisuus tulee paremmin esille, että ihmiset mittailevat vain sitä älykkyyttä Go tai Shakin äärellä. Sitten on se keräilijöiden kaano, jota itsekin ehkä jossain määrin tulen tukeneeksi näillä pelihankinnoilla.
Eli esimerkiksi Stefan Feld voisi olla semmoinen hyvä esimerkki pelisuunnittelijasta, jonka tuotantoa kerätään. Tässä juurikin nyt viime talvena alettiin julkaista kokonaista uutta pelisarjaa, jossa julkaistaan uudelleen Stefan Feldin pelejä. Ne julkaistaan siis samannäköisinä peleinä tämmöisen Queen Games -tuotantoyhtiön toimesta. Ja ne julkaistaan tietysti varsin tyylikkäinä laitoksina, ja siellä ne pelit ovat samannäköisiä, että muodostavat hienon sarjan siellä keräilijän hyllyssä. Voisi tietysti ostaa myös niitä vanhoja versioita Feldin peleistä, mutta ne ovat useat, vai lähes kaikki ne vanhat pelit ovat loppuun myytyjä, niitä ei saa muuta kuin korkeaan hintaan muilta harrastajilta ja muilta keräilijöiltä ja niin edelleen. Eli se on aivan samanlaista se kanonin pönkittäminen tämmöisten keräilykohteiden avulla kuin mitä tiettyjen kirjojen keräilyssä, että on olemassa tietyt Olavi Paavolaisen kirjat tai Mika Valtarin kirjat, joita halutaan keräillä, tai tietyt ulkomaiset käännösteokset, joita halutaan keräillä, koska ne ovat niin harvinaisia, koska niitä on julkaistu niin vähän ja ne ovat loppuneet painosta ja niitä ei saa mistään käsinsä, ja koska niihin liitetään sitä artistisuutta, että Valtarin tietty teos, jota ei saa mistään käsinsä, vaikka se olisi se kamala runokokoelma, jota hän ei ollut koskaan elämässään enää nähdä edes, niin siihen liitetään kuitenkin sitä tiettyä artistista arvoa. Sitten on ne fandomien kanonit. Eli nämä fandomien kanonit ovat niistä peleistä koostuvia tämmöisiä pelilistauksia ja pelikokoelmien tämmöisiä esikuvia siitä, että mitä ainakin siihen omaan kanonin kuuluisi, mitä pitää olla hallussa, jotta on ikään kuin se tietyn fandomin edustaja. Että vaikkapa sotapelaajilla on todennäköisesti, en ole itse sotapeliä pelannut yhtäkään tai yhtä tähän mennessä, sotapelaajilla on todennäköisesti oma kanoninsa, mitkä katsotaan tärkeimmiksi ja keskeisimmiksi peleiksi samalla tavalla kuin vaikkapa kaupunkirakentelupelaajilla voisi olla oma kanoninsa. No, se on hyvin todennäköisesti hyvin pieni kanon, hyvin ohut harrastajakunta, mutta jos jostain syystä kasvaisi tämmöinen ryhmänsä. Mutta siellä on myös semmoisia pelejä kuin Magic the Gathering, johon olette varmaan törmänneet, joka on tämmöinen erityisen arvostettu peli, jota edelleenkin julkaistaan, tai johon julkaistaan uusia sarjoja, jota pidetään, ei nyt ihan shakin kaltaisena, mutta tämmöisenä niin kuin muita vaikeampana ja haastavampana pelinä, jonka perehtyminen vaatii todella paljon vaivaa, jotta tutustuu erilaisiin niihin pelin variaatioihin ja erilaisiin pakkoihin, mitä siitä on olemassa ja niin edelleen. Lisäksi noihin fandomin kanoneihin kuuluu tietysti ne tuotemerkkipelit, eli esimerkiksi kaikki Star Wars-pelit, joiden Star Wars-harrastajat pitävät siihen oman fandominsa kannalta keskeisinä. Ja sitten on olemassa vielä erikseen, niin uskomattomalta kuin se ehkä tuntuukin, niin semmoisia tuotantoyhtiökohtaisia pelejä, jotka ikään kuin muodostaa sitä omaa kanoniansa, että lautapelaajien keskuudessa esimerkiksi nämä Splotter-yhtiön pelit, joista lyhyesti puhutaan Splotter-peleinä, muodostavat tämmöisen oman ryhmänsä, joita pidetään juuri harrastajille julkaistuna peleinä. Niitä ei julkaista kovin isoja sarjoja, joten niitä on vaikea saada käsinsä, ne maksavat muita enemmän, ja niihin peleihin perehtyminen vaatii paljon aikaa, ja pelien pelaaminenkin vaatii paljon aikaa useimmissa tapauksissa. Eli tämä vuodesta 1997 alkaen olemassa ollut yhtiö muodostaa ikään kuin myös tämmöisen oman pienoisfandominsa ja oman pienoiskanoninsa, että mitä ikään kuin oletetaan, että tietyn tyyppisten pelien harrastajat päätyvät väistämättä harrastamaan ja kokeilemaan vähintäänkin, jos ovat vakavasti otettavia harrastajia. Ne muodostavat siinä mielessä oman tämmöisen tätä peliä omana lajinaan ja pelien alalajia muodostavia tämmöisiä kategorioita, nämä kanonit. No, palkinnot ovat myös kaikissa viihteen ja taiteenlajeissa keskeisiä. Eli on olemassa vastaavalla tavalla kuin muilla viihteen alueilla tämmöiset omat yksittäiset tärkeät palkintonsa, ja niistä kaikkein tärkeimpänä on tämä Spiel des -palkinto, jota näette varmasti lautapelien kansissa. Siellä on se tietty tuotemerkki leimansa niiden pelien kanteen saatu sen ansiosta, että se peli on voittanut sen palkinnon, ja se nostaa sen pelin myyntiä, on kasvanut 10-kertaisesti vähintäänkin.
joten se on todella merkitsevää näille pelituottajille, että näitä palkintoja saadaan. Myös lastenpeleille vuodesta 1989 alkaen on ollut oma palkintonsa Kindespiel des Jahres, ja sitten vuodesta 2011 alkaen tämmöinen vakaville harrastajille tarkoitettu vielä oma palkintonsa. Kun pelaajakunta alkaa olla tarpeeksi paljon, niin tarvitaan yhä enemmän erilaisia palkintoja sitten ihan kuin löytämään ja kiinnittämään pelaajien huomio siihen, että täällä on myös oma palkintonsa juuri teille. Ja tavallaan nostamaan sitä omaa lajityyppiensä muiden joukosta. Ja nämä Kindespiel des Jahres-palkinnot ovat myös sitten tämmöinen niin kuin seurattu pelipalkinto, jota sitten paljon kommentoidaan ja ennakoidaan myös noissa keskusteluissa, että kuka sen saa. Tuossa on pari esimerkkejä, jotka ovat suomennettuja pelejä. Esimerkiksi 2021 vuonna, siis käytännössä niin kuin edeltävän vuoden peleistä sen palkinnon sai tämä Mikromakron rikospaikalla peli ja vuonna 2018 Azul peli, siis tuon Spiel des Jahres-palkinnon, joka on tämmöinen perhepelien palkinto, mutta sellaisten perhepelien palkinto, joissa on myös periaatteessa jotain laajempaa kiinnostavuutta myös niille peliharrastajille. Että Mikromakro ehkä on enemmän lähes semmoinen niin lastenpeli ja harrastajan näkökulmasta, mutta Azulia ja erilaisia sen variaatioita, niin pelaavat kyllä hyvin monet muutkin. Suomessa vastaavasti sitten vuoden pelipalkinto, joka täällä on Suomen leluyhdistyksen jakama. Ja siinä on myös siis tämmöinen raati, joka vaihtuu vähitellen ja joka valitsee sitten vuoden pelin, mutta joka on ollut varsin semmoinen sen tyyppinen palkinto, josta ei ulospäin saa selvyyttä, että ketkä siellä ovat valitsemassa ja millä perustein näitä palkintoja. Ja siellä on vastaavasti nämä omat kategoriansa sille, minkälaisia pelejä halutaan ihmisten tunnistavan itselleen sopiviksi ja minkälaisia näitä kohderyhmiä pelaajista löytyy. Eli siellä on lastenpelit, joista viimeksi palkinnon sai Vampyyrijuhlat-peli, perhepelit, joista sai tämä Trails of Tucana, joka on sellainen ruudukon täyttelypeli, Roll and Write, paitsi tässä tapauksessa taisi olla Flip and Write-peli. Joo. Eli tämmöisessä täytetään ruudukkoa tietyillä ehdoin ja sitten pyritään optimoimaan sitä, että miten sieltä saadaan mahdollisimman paljon pisteitä sieltä ruudukosta. Ja sitten strategiapelit, jotka ovat periaatteessa vähän vakavammille harrastajille, jos tämä Quest for El Dorado, myös suomennettu peli, niin sai tämän vuoden pelipalkinnon. Ja sitten partypeleistä tämän voitti, tämän miten piirustat peli, How do you doodle? No, fandomin toiminnassa myös sitten kiistetään näiden virallisten palkintojen merkitystä väistämättä, että niitä pidetään sen virallisen julkisuuden ja näiden instituutioiden kannalta olennaisena peleinä, mutta niitä ei pidetä ratkaisevan tärkeinä sille, että miten niitä pelejä harrastetaan siellä kotioloissa. Ja tämähän nyt on ylipäänsä näiden lautapelien ostamisessa ja lainaamisessa se erikoinen kysymys, että kun se peli lainataan kuitenkin yksin tai ostetaan yksin, niin sillä pelillähän ei tee kerrassaan mitään, jos ei siellä kotona ole jotain peliporukkaa, jonka kanssa sitä pelataan. Ja niinpä siihen harrastamiseen liittyykin väistämättä aina semmoisia kysymyksiä siitä, että minkä peliporukan kanssa voin kuvitella tätä pelaavani, tai niin kuin itselläkin se jatkuvasti huomaa, että miten erilaisille peliporukoille voin tätä samaa peliä peluttaa. Jos otan lainaa jonkun semmoisen hieman niin kuin vakavamman ja vaikeamman ja pidemmän harrastajapelin kirjaston hyllystä, niin se meidän sunnuntai-peliporukka saattaa tulla pelaamaan sitä. Saatan saada siihen tarpeeksi pelaajia pöydän ääreen, mutta se on vaikeampaa kuin jos otan semmoisen lyhyemmän pelin tai hieman kevyemmän tai temaattisemman pelin. Puhumattakaan sitten meidän keskiviikkojen iltapäiväpeliseurasta, jolle taas vaan edellyttää toisen tyyppisiä pelejä, koska siellä on esimerkiksi yksi pelaaja, joka haluaa konfliktipitoisia pelejä, joten joudun siinä mielessä niin kuin miettimään sitä, että minkälaisia pelejä siihen nähden tarvitsen. Ja tätä pelaajien omaa lajien kuluttamista siis määrää myös se, että miten niitä pelejä voidaan siellä kotioloissa edelleen niin kuin soveltaa. Millä tavalla minä pelaan sitä peliä, ketä kutsun siihen pelaamaan, millä tavalla modaan sitä peliä pikkusen näillä
kotisäännöillä, house rules, jotta se peli toimisi paremmin sille meidän porukallemme? Jätänkö huomioimatta jotain semmoisia erityissääntöjä, joita siinä pelissä on? Tai jätänkö esimerkiksi ensimmäisestä peleistä jotkin vaikeammat ominaisuudet pois siitä pelistä? Toki peleissä yhä enemmän huomioidaan myös se, että kun ensi kertaa tutustuu peliin, niin siellä on ne helpommat säännöt käytettävissä ja sitten mennään vaikeammalle asteelle. Sitten löytyy lisäosia ja niin edelleen, jotka niin kuin tekee siitä pelistä aina vain syvällisemmän ja pidemmän ja mahdollisesti jopa temaattisemman. Mutta kaikki pelit eivät tarjoa tätä mahdollisuutta, että sitä peliä voisi tällä tavalla kehittää oman suuntaansa. Ja tämän tyyppinen pelien merkityksen kiistäminen ja se pelien lajien ikään kuin kotouttaminen omaan tarkoitukseen. Esimerkiksi tämä peli on tarkoitettu sotapeliksi, mutta me emme pelaakaan sitä niin kuin sotapeliä konfliktipitoisesti, vaan pelaamme sitä pohtien sitä, että miten tämä historian tilanne on todenmukainen, miten se toimii simulaationa. Niin tätä keskustelua mahdollistaa tämä Board Game Geek, joka on semmoinen suorastaan Baabelin torni, jossa ei Mekka lautapeliharrastajille. Eli siellä on miljoonia käyttäjiä. Se on periaatteessa tämmöinen keskustelufoorumi, joka on samalla iso tietokanta. Ja näillä keskustelufoorumin eri keskustelualueilla sitten voi puhua lähes mistä tahansa aiheesta, mikä liittyy pelaamiseen. Sääntöihin, peliryhmien keräämiseen, pelien suunnitteluun, pelien palkitsemiseen, uusien pelien opettelemiseen. Siellä voi julkaista omia tämmöisiä lyhyitä suosituksia siihen, että kuinka tähän peliin pääsee sisälle, kaikkea tällaista. Mutta ennen kaikkea tämä Board Game Geek luo konsensusta siitä, että mitä ovat ne luokittelut, joiden perusteella jotkut pelit kuuluvat tiettyyn lajityyppiin ja jotkut taas toiset eivät. Siellä käydään hyvinkin verisiä kiistoja siitä, että mikä on oikea tietyn kategorian peli, onko se esimerkiksi sotapeli tai onko se tiettyyn mekaniikkaan kuuluva peli, onko se työläisten asettelupeli oikeasti tai onko se settien keräilypeli oikeasti tai onko se tämmöinen hand management peli oikeasti. Nämä tuntuu ehkä ulkopuolisesta aivan hulluilta tämmöiset keskustelut, mutta siinä on kyse paljon siitä, että se peli on ollut niin semmoinen stimuloiva kokemus ja siihen se peli ikään kuin jollain tavalla luo esikuvia sille, että minkälaisia pelejä haluan seuraavaksikin kuluttaa ja minkälaisia pelejä haluan seuraavaksi pelata. Joten keskustelua siitä, että kuuluuko mikä peli mihinkäkin ryhmään, käydään siihen nähden, että se on ollut siinä määrin tämmöinen niin kuin omia aivoja treenaava se kokemus sen pelin äärellä. Että tuntuu hassulta ja jotenkin loukkaavalta suorastaan, jos joku sanoo, että tämä nyt ei olisikaan siihen tiettyyn peliryhmään kuuluva. Ja tietysti siinä on kysymys myös tämmöisistä pienoisfandomien välisistä rajariidoista, että tämä peli kuuluu ennemmin tuonne kuin tuohon ryhmään. Ennen kaikkea Board Game Geek mahdollistaa tämmöisiä hyviä tietokantahakuja ja tilastohakuja, ja sen ansiosta sieltä periaatteessa pelaajat pystyy löytämään hyvin itselleen sopivia pelejä. Siellä jatkuvasti kehitetään näitä hakuvälineitä siihen, että miten tunnistaisi sen itselleen sopivan pelin. Esimerkiksi siellä on semmoisia niin kuin mahdollisuuksia nimetä toisia peliharrastajia, joiden makusuositusten ja makumieltymysten perusteella voi sitten löytää sen itselleen sopivan pelin. On myös tämmöisiä oppaita ja tiettyjä yksittäisiä teoksia, jotka toimivat ei nyt ihan raamatun tavoin, mutta kuitenkin ohjaavat sitä, että mitä pidetään taas kerran niin tiettyjen mekaniikkojen perusteella omaan lajityyppiinsä kuuluvana. Tällainen lähes raamatun veroinen teos on ollut tämä Engelstein ja Schallerin teos Building Blocks of Tabletop Game Design. Siinä käydään lävitse 184 yleisintä pelimekaniikkaa, siis 184, ja niiden lisäksi siellä vielä sitten kuvaillaan joitakin mekaniikoista. Eli se ei pyri olemaan mitenkään niin kuin lautapelien historian kuvaus, vaan niin kuin analysoidaan se, että minkälaisista
ne ei voi sanoa komponenteista, vaan minkälaisista elementeistä pelit koostuvat, jotta niissä voidaan käyttää näitä tietynlaisia mekaniikkoja. Mä en tiedä, onko tämä kirjastolle välttämätön hankinta tämä kirja kuitenkaan. Sitä on joissakin yleisissäkin kirjastoissa kuulemma. Ja sitä saa kohtuullisen hintaan PDF-versiona, jos sen välttämättä haluaa. Mutta se on kuitenkin ennen kaikkea tämmöinen ensyklopedian mekaniikoista. Eli se on ehkä hyödyllisempi sitten kuitenkin pelien suunnittelijoille kuin mitä pelien harrastajille, tämmöisille sunnuntaiharrastajille varsinkaan. Mä en ole ihan varma, olenko mä itse enää sunnuntaiharrastaja, mutta ehkä mä olen sitä lauantaiharrastaja. Hieman vakavampi sunnuntaiharrasteista. No, kello tulee 37. Jos tästä jotain jää kohta ylitse, niin mä palaan siihen vielä tuossa seuraavan esityksen aikana sitten mahdollisuuksien mukaan. Mutta halusin tässä kohtaa pikkusen summata sitä, että mikä näistä lajeista puhumisessa ja lajien määrittelyssä on niin hankalaa. Nämä on ehkä tuttuja asioita käytännöstä, mutta niiden tämmöistä yhteen kokoamista kuitenkaan harvoin näkee, ja varsinkaan semmoista itsekritiikkiä harvoin näkee, ainakaan pelikulttuurin yhteydessä. Ehkä semmoinen isoin tämmöinen niin kuin erottava tekijä, jos ajattelee kirjallisuutta ja pelejä, on se, että kirjallisuuden yhteydessä on nähnyt paljonkin semmoisia lajikarttoja, joissa sanotaan ja esitetään graafisesti se, että mitkä ovat ne kaikkein tärkeimmät lajityypit ja mitkä ovat niiden hybrideistä syntyneitä tämmöisiä uusia crossovereita ja alalajeja. Ja miten ikään kuin siitä kartalta näkee heti sen, että mikä on se niin kuin suosituin kirjallisuuden laji tai mitkä ovat suosituimmat lajit ja mikä on se lajien historia. Miten tietyt lajityypit määräävät sitä. Ja peleistä tämmöistä karttaa en ole koskaan nähnyt, ja on todennäköistä, että semmoista vastaavaa karttaa ei pystyisi edes tekemään, koska pelit ovat kuitenkin niin erityyppisiä, ja se lajien käyttö ja lajista puhuminen on niissä niin erilaista. Mä olen ohitsemasta asiasta. Niin, eli lajista puhuminen ylipäänsä on hankala sen vuoksi, että ei aina ole varmoja siitä, että puhutaanko niistä todellisina vai abstraktioina. Eli ne todelliset lajithan olisivat periaatteessa siellä hyllyssä. Et voisin sanoa, että noi ja noi kuuluvat täsmälleen tiettyyn lajityyppiin, ja tuossa kohtaa alkaa jokin toinen lajityyppi. Ne ovat täysin skifiä, ne ovat fantasiaa. Mutta useimmitenkin kyse on enemmän siitä, että pääni sisällä on valmiiksi ne lajit. Ne ovat tämmöisiä abstraktioita, joiden avulla hahmotaan maailmaa. Eli jos minulta kysytään, mikä on fantasiaa, niin minun on vaikea ryhtyä määrittelemään sitä, mutta jos näin sen teoksen, niin voin silloin heti helposti sanoa, että tuo on ainakin fantasiaa. Mutta kyse on kuitenkin pohjimmiltaan siitä, että se on tämmöinen minun pääni sisäinen ihmissuhteisiin ja tuohon niin kuin elämysmaailmaan liittyvä asia. Se, että miten minä tarvitsen lajeja. No, lisäksi tätä hämärtää tätä keskustelua lajeista se, että tuottajilla ja kuluttajilla on hyvin erilaisia näkemyksiä siitä, missä se lajiraja kulkee, mikä tekee tiettyyn lajin kuulumisesta olennaista. Senkin takia, että tuottajat pyrkivät luomaan näitä uusia lajeja ja luomaan näitä lajihybridejä. Lisäksi nämä lajierottelut ovat niin vaihtelevia senkin takia, että jotkut tekevät tämmöisiä nämä ainakin tyyppisiä lajilistauksia. Ja jotkut meistä tekevät taas tämmöisiä, nämä eivät ainakaan perusteisia listauksia. Eli keskittyvät enemmän siihen rajanvetoon, että nämä ovat juuri skifiin kuuluvia tai juuri fantasiaan kuuluvia. Tai pelien yhteydessä juuri vaikkapa sinne pakan rakentelupeliin tai juuri tämmöisen työläisten asettelupeliin kuuluvia pelejä. Ja monestikin se lajiraja riippuu siitä, että mihinkä naapurilajiin nähden sen rajanvedon tekee. Eli tällä koko kategorialla ei ole mitään merkitystä muuhun kuin siihen nähden, että mitä löytyy sieltä naapurista. Miksi puhun työläisten asettelupelistä, enkä vaikkapa tämmöisestä jostain koneiston rakentelupelistä jonkun pelin yhteydessä, riippuu siitä, että minä haluan tehdä sen rajauksen juuri siihen koneiston rakentelupeliin, enkä johonkin toiseen tämmöisen naapurikategoriaan. Ja sitten on vielä tämä iso kysymys näistä oheisteksteistä, joka lautapeleissä on todella iso juttu.
Ja jos en nyt tässä ehdi sitten paljon käsitellä, niin palaan siihen kyllä vielä uudestaan sitten tuossa jälkimmäisessä esityksessä. Siis tämä oheisteksti tarkoittaa sitä, että on paljon semmoisia lautapelejä, joissa ei ole mitään niin kuin oikeasti semmoista suurta sisältöä mukana, vaan siellä tulee se pelimekaniikka, tulee ne komponentit, sitten siellä on kaunis kuvitus, ja sitten pelin sääntökirjassa sanotaan, että olette 1600-luvun maanviljelijöitä, joilla on tarkoitus, tai joiden on tarkoitus elättää perheensä ja kasvattaa perhettä ja ruokkia eläimiä ja saada maantila menestymään. Mutta missään vaiheessa ei oikein selviä, että mikä on se tarina, mihinkä osallistun, ja mikä on se varsinainen niin kuin, se sisältö, jonka perusteella löydän itseni tästä pelistä. Miten minä immersioidun siihen peliin? Kuinka päädyn siihen pelimaailmaan sisälle? Miten muodostuu se maaginen piiri, josta puhutaan, tämmöinen taikapiiri, jonka sisällä kaikki pelaajat käyttävät sitä peliä vähän niin kuin ne olisivat roolipelissä. Monet hyvistä lautapeleistä muistuttaa roolipelikokemusta. Ja äärimmillään nämä oheistekstit ovat sitä, että siellä on pelkkä tämmöinen niin sanottu mausteteksti, flavor text, jossain niin kuin pelikortin alalaidassa tai pelilaatikossa pikkusen siellä jossain takakannessa, jossa viitataan siihen, että tämä nyt on tämmöinen fantasia maailmaan sijoittuva peli tai merenalaiseen sukellukseen liittyvä peli. Mutta pelaajat saavat itse keksiä kuvituksen pohjalta sen, että ja niiden pienien flavor tekstien, oheistekstien pohjalta, että mikä tässä nyt on sen lajityypin tuottaja. Onko tämä semmoinen pelimaailma, semmoinen taikapiiri, jossa tunnen olevan juuri esimerkiksi fantasiaa pelaava pelaaja, tai jos olen skifiharrastaja, niin löydänkö tästä pelistä oman itseni. Ja nämä oheistekstit kuitenkin ovat ratkaisevan tärkeitä sillä, että kuinka paljon se herättää mielikuvia joistain tämmöistä tutuista kategorioista, kirjallisuudesta, elokuvista, TV:stä ja sitten myös roolipeleistä, jotka ovat monestikin tämmöisissä fantasia-aiheisissa peleissä niin siellä taustalla. Kello on 43. No joo, tässä jää vielä melkoisesti asiaa sitten seuraavankin esitykseen, mutta jos mä jatkan tässä tämän pari minuuttia, vai olisiko tässä murroskohdassa jotain hyvää kysyttävää ollut studioyleisön? Mulla on jotakin, tietenkin se voi aloittaa, vaikka se nyt toisin on sun alussa. Joo, okei, okay, joo. Niin, tarkoitus oli vielä puhua hieman siitä, että minkälaista kritiikkiä tästä näiden lajien väärin ymmärtämisestä tai ihan oikein väärin ymmärtämisestä voisi esittää. Eli lajit ovat jatkuvasti muuttuva sopimus. Eli lajit ovat olemassa vain siihen nähden, että ne ovat jotain, mikä me jatkuvasti neuvotellaan muiden ihmisten kanssa, eikä pelkästään niin kuin kaveripiirin kanssa, että mitä pitää niin kuin tällä hetkellä esimerkiksi hyvänä fantasian tai skifin tai dekkarin edustajana tai romanttisen kirjallisuuden tai historiallisen romanin edustajana, vaan tämä on myös tekijät, kuluttajat tyyppistä keskustelua, että on niitä pelisuunnittelijoita ja pelituottajia, joiden kanssa tätä keskustelua käydään. Ja vaikka lajit on pakko kuvata tämmöisenä staattisina luokitteluina, niin niitä pitäisi aina lähestyä kuitenkin tämmöisenä lajien laajenemisen ja tiivistymisen vaihteluna. Jos elokuvien puolelta hakee hyvää esimerkkiä, niin Rick Altman on semmoinen teoreetikko, joka hyvin käytännönläheisesti ja ymmärrettävästi puhunut tästä, että mitenkä jatkuvasti nämä lajit laajenevat ja supistuvat. Ja jos elokuvien historiaa ja lajityyppien historiaa haluaa kartoittaa, niin pitäisi ymmärtää se, että joissakin historiavaiheissa se ymmärrys siitä lajityypistä on saattanut kaventua. Että se ei olekaan niin kuin kaikkea sitä, mitä kanoniin on aiemmin laskettu, vaan että se niiden harrastajien näkemys, jotka sillä hetkellä elävät ja kuluttavat tiettyä lajia, onkin erilainen kuin mitä aiemmin tai mitä myöhemmin. Ja se Altmanin iso ajatus esimerkiksi siinä hänen kirjassaan, jonka nimiä nyt en muistu, mutta joka tosiaan on suomennettu, on se, että kun näitä lajityyppejä syntyy, niin nämä tuottajat pyrkivät tekemään uusia lajeja sen perusteella, että ne ikään kuin oksastavat sinne uusia lajeja sen entisen tuotteen alle. Eli jos aiemmin tehty tietynlaisia tämmöisiä vaikkapa Die Hard-tyyppisiä elokuvia, niin täytyy tehdä hieman erilaiselle Die Hard-yleisölle tehtyjä pelejä tai elokuvia. Ja samahan koskee lautapelejä. Että lautapelejä ei voida tehdä pelkästään niin kuin jatkuvasti samalle yleisölle tiettyyn lajityyppiin kuuluvasti, vaan täytyy ihan kuin löytää tämmöisiä hybridejä,
joista sitten löytyisi uusia yleisöjä ja uusia ostajakuntia peleille. Ja tämä meidän harrastajien on jatkuvasti huomioitu. Nyt taisi tulla 45 täyteen, mutta sitä katsotaan kuvat.